No niin, siellä on sitten flat cap kelejä. Kesää tullut. Aurinkolasikki on hyvät jo pitää paska. Naattii tästä keväästä. Kevätauringosta. Joo. No niin, nyt mennään katsomaan. Onko tuolla tässä tommonen linturuokinta. Siellä varmaan joku tuttu näyttää olevan. Valkoinen putki. Valkoinen putki on. Siellä on varmaan lintu. Kevät tulee joo. Joo, otetaan tuolla. No. Puut menee nurin. Mikäs murakka se oli sitten? Joo. Tässä oli silloin alkupäivässä. Se on vuotaa. Kevät tulee joo. Joo, otetaan tuolla. No. Puut menee nurin. Mikäs murakka se oli sitten? Joo. Tässä oli silloin alkupäivässä. Siellä Impolaska, nyt sitä sanottiin. Satakunnan matkalla, mikä se oli? Joo. Se oli majoi siihen. Räkkäpesille kaksi. Tää ei oo kyllä tuulekaata tämä. Ei oo. Joo. Noniin. Lintuja. Joo, kevät on hieno aika. Tiitit juttelee jo. Niitä on purki laittanut, et ei ne osaa enää titityyt laulaa lainkaan. Tittyy. Ja titty, joo. Sä toi. Vitty. Sä toi. EU muutti niitäkin sanotuksia. Mä varmaan rivoi ennen lintojen laulut. Mä oon niitä pornolauluja. Vai onko sit joku murreta? Ei. Vai oliko ne? Tasavertaisuuslaki. No, iski siihenkin. Ja sinne on uimaa ja 10 kilometriä vauhti maksimia. Uimaa saa mennä. Ylempää ei saa uida. Joo. Joo. Kyllä ei siitä kauan aikaa, kun tuolla ihan paksu jää tässäkin. No niin, tommonen hieno jäämuodostelma tossa. Katson eteenpäin. Kato menee noita. Joki laskee tonne päin. Katsotaan. Pikku lenkki. Ja takaspäin. Harva tuolla. Joo. Joku. Jalkoinen repseli. Joku purkanut autopesulla tän. Kyllä kesällä varmaan lampaita taas. Joo, se on tänne lampaiden kesälaidun alue. Täytyy hommat uudet saappaat. Joo. Joo, kyllä. Pitkävarteiset jalkaan. Joo. Tätä ei ole saappaita. Niin.
Joo. Härski mies. Joo. Huomenna vissiin hyvä keli, mä taida syödään. Mä paikuttaa sen luotsin näin. Vuorina. Joo. Joo, muuttolampu, joo. Joo, perhana. Ihmispaholaisten aikaansaannoksia näitä. Ladattu valmiiksi, kun olisi makkarat mukana. Näin ne. Kuuma siitä on hajota. Näin ne tuonne syttyy paremmin, kun revitään tuon puista nuo nahat pois. Joo. Valitettavaa, mutta totta. Aika Töyhtöhyppii. On se töyhtöhyppii kaikki. oho. Oho, onpas nekin ajaa. Vähän tuo pikkusilta. Oi. Tääkin tässä pian sulaa nää pikkujuopa. Joo. Joutsenetkin tulee tuossa pellolla. Punatulkku ja iso mulkku. Päämulkku. Joo. Tällainen mulkut ääntelee keväisin. Luonto herää. Hyvä. Rintarot tingele. Painetaan. Joo. No joo, mutta kun kelit kohillaan, joo. Pieni tuo pulsaluotolenkki tosiaankin vedettiin ja tällainen päivittäin melkein tulee tämmönen tehty. Mut otetaan tässä nyt vähän se tavaksi. Pientä luontoseurantaa tällä kevään aikaa katsotaan millä kehittyy tuo mutut ja ehkä maisematkin vaihtuu. Mut avauksesta tästä syömään lähtöä ja palataan sitten taas seuraavaan videoon. Moro!